Juoko? Ei. Kyllä vähän sen ehkä, mutta ei vielä. Mitä tarkoittaa vähän? Tässä Henry Saari. Mikko ei näyttänyt kovin vakuuttavalta nuijan kanssa. Ei herunut kyllä vittu yhtään. Mä löin ihan täysiä eikä katsonut kuitenkaan. Ai, Taru romuttaa heti autoon. Mun pitäis löytyä joku sumopaini vastustaja. Me hoidetaan homma. Raumanmeren juhannus 2007. On aika tullut ottaa selvää, mitä siellä tapahtuu. Ei kun menoksi. Porukkaa, joka on tehnyt nahkasohvat ja kaikki tullessaan. Terve! Annaks pienen haastattelun meille? No mikä jottei? No niin, mikä jottei. Hei, meillä on yksi ongelma. Meidän pitäisi löytää Pamela Andersson. Onko se saapunut tänne jo? Ei oo, saapuu perjantai päivällä. Mitä sä kysyisit Pamelalta, jos sä saisit kysyisit jotain? Annatko? Jos ei kysyttäisi näin pervoja, niin mitä muuta? Saanko? No niin, se on aika hyvä kysymys. Mennäänkö haastattelemaan? Mennään haastattelemaan. Tytöt hiekkakasassa me nähtiin tuolla äsken, todistettiin tällaista pientä actionia, niin voisiko olla pieni haastattelun paikka? Tää ensimmäinen kerta. Mulle on ensimmäinen kerta. Sulle ensimmäinen kerta? Joo. No niin, ja sulle... Toinen? Jos te näkisitte Pamelan täällä, niin olisiko teillä mitään hyvää kysymystä, mikä sille kannattaisi kysyä? Paljon Sedu maksoi sille, että se tulee tänne? Se on aivan hyvä. Kuten kaikki tietävät, festarikansa tekee mitä tahansa, jotta teltta säilyisi kunnossa. Tämä seuraava porukka on uhanalainen laji ja he ovat miinoittaneet tämän alueen. Otetaan selvää, kuinka paljon miinoja löytyy. Terve! Me katsottiin, että te olette miinoittanut tämän alueen, niin saataisiko me pieni haastattelu? No tulepa Hessu istumaan tähän haastattelutuoliin tähän vähän lähemmäs, ei tarvitse ottaa riskiä miinan kanssa. No mitäpä Hessu? Näyttää, että juotavaa on mennyt tänään. Jonkun verran. Mistä Hessu on kotoisin? Porista. Hessu, tämmönen juttu, että pitäisi yksi kysymys vielä keksiä ja sun pitäisi se keksiä. Huomenna olisi tarkoitus tavata Pamela ja pitäisi kysyä siltä jotain, mutta meillä ei ole kysymyksiä oikein kunnolla vielä. Olisiko sulla mitään ideaa? Hessu on sitä mieltä, että hän näkee Pamelaa, niin hän mykistyy ihan täysin, että hän ei... Kyllä. No ei mitään Hessu, varokaa näitä miinoja ja viettäkää hauska juhannus. Joo, samoin. Kiitos. Miehiä suoraan vauhdissa. Terve, mitäs kuuluu? Ei mitään. Tossa vähän seurattiin äsken syrjästä, että te on täällä tyttöjä iskun alla. Tyttöjä kato. Pojat kertovat olevansa Eurajoelta, eli kaikkihan tuntevat Eurajoelta teidän parhaan kaverin. Mitäs Jussi Anssi voi? Se on siellä kotona piilossa, ei se sieltä mihinkään lähde, se on juntti. No niin, kaikkihan tietävät, että RMJ vietetään meren äärellä. Mutta kaikille meri ei riitä. Jotkut raahavat paikalle omat uimaltaansa. Käydäänpä haastattelemassa heitä. Anteeksi, voinko mä häiritä pikku hetken? No häiritte vaan kuule. No niin, noinas. Me huomattiin, että me ollaan meren äärellä täällä festareille. Ja te olette tuonne oma uima-altaan. Miksi näin? Joo itse niin. No, oletko sä uinut paljon tänään? Mä vielä oon kerännyt. Voisiko joku näyttää meille äkkiä tyyli näyttää miten uidaan? No niin, näinhän me viedään ja katsotaan tämä suoritus loppuun asti. Se lentää sieltä. Ja se ei. No niin. Sienne se meni ja kastui, mut katsotaan. Painimatsi! Finish him! Se tulee fatality. Kato, nyt tulee. No niin. Tässä kaikki näkevät, miksi festareilla pitää olla oma uima-allas. Olen aina halunnut tänne tulla, 15-vuotiaasta asti. No niin, ja nyt oot sitten täyttänyt 16 ja olet tullut tänne paikan päälle sitä. Voitko antaa pienen kommentin? Mitä mieltä olet RMin peseytymistilosta? En ole kyllä henkilökohtaisesti käynyt vielä kertaakaan, mutta jos nuovat, niin näyttää erittäin siisteeltä. No erittäin siistä. No kysytäänpä sinulta vielä, Hanipö. Mitä Hanipö tykkää RMin peseytymistiloista? No aika alkeelliselta näyttää tällä hetkellä. Tuonne en ehkä päätäni uittaisi ihan heti.
ollaan löydetty täältä Henkka ja Joni Helsingistä. Ja pojat on luvannut pistää teltan pystyyn alle 2 minuutissa. Katsotaan miten käy. No niin Henkka. Annapas nopeasti sitten kommentit, miten tää menee 2 minuutissa. Ei tuu onnistumaan. No niin, katsotaan. Aika lähtee nyt. No niin, pojat on saanut kepin pystyyn. Kuinka on noin huonoja teltta pystytiin? En oo käynyt armeija. No niin, pojat ei ole käynyt armeijaa, tässä selitys. He palkkasivat tytöt ottamaan tämän homman mahdollisimman nopeasti. Katsotaan miten käy. Minä ei nukuta, saatana. Kyllä täytyy sanoa, että tämä seura ei osaa pystyttää telttaa. Ei mitään, tässä on hyvä nukkua sitten ensi yö. Viime nukuttiin viime yökin. Viime yökin nukutin tässä. Koska te olette tullut? Eilen. Nauretaan nyt vielä noille teltan pystyttäjille. Me naurataan koko loppuilta. Tytöt ovat viimeinkin saaneet teltan jonkunnäköisen kuntoon. Kysytäänpä tästä äkkiä kommentit teltan pystytyksessä. Siinä meni vain 2 tuntia, tai kuin näin kauan? No, kuule kun hävis kaikki nämä kepukat sun muut, että millä toi teltta saadaan yleisöpäätä pystyyn. Elikkä jos näin kysytään suoraan, niin oletko sä huono saamaan teltan pystyyn? En! Kyllä se onnistui. Niin et sä oot hyvä saamaan? No, pojat harvoin pistävät teltaa pystyyn keskenään, mutta Niin. näin se on. Ei mitään, kiitoksia tästä. Kiitos, kiitos. Väsynyttä festarikansaa. No en nyt menisi työntää sladdiini tohon sankkoon, mutta ei siinä mitään. Hyvältä näyttää. Meinaat kuitenkin, että porukka peseytyy ja kaikki vaan puhtaita. No eiköhän se kuulu festarin henkeä, että vähän on tämmöistä epäpuhtautta, eikä välttämättä tarvii hampaita pestä illalla kun menee nukkuun, mut kunhan nyt pysyy siinä hyvän maun rajoissa. Vielä yksi kysymys. Mitä mieltä olet, sanotaanko näin, niille paikallisille nössöille, jotka eivät tule telttaan, vaan asuvat tässä vieressä? No ei siinä mitään, jos asuu tässä vieressä, se on hyvä tekosyy, mutta sitten jotka tulee Helsingistä tai Tampereelta ja vuokraa täältä hotellihuoneen, se on mun mielestä se Ala-arvoista. Niin ja siinä puuttuu se festarimeininki, että jos tänne oikeasti haluaa tulla vaan katsoa bändejä, niin mikäs vittu siinä? Mut siis kuka vittu tulee festarille kattoo vaan bändejä? RMJ 2007. Minä ja kuvaajani Mikko olemme vihdoin päässeet todistamaan hetkeä, jota olemme koko juhannuksen odottaneet. Pamela Andersson on tulossa pitämään lehdistötilaisuutta kaupungin talolle. Nyt on aika kuunnella, mitä Pamelalla on sanottavaa. What have you done so far here in Finland? And I met a lot of relatives today that I didn't know I had here. I assumed I had some relatives here, but I didn't think we were going to find them so easy. And actually we found they had a book back to the 1500s of a family, and so it was really exciting for my father and I. We thought we were going to have to do some searching, and it was quite easy. I was sleeping all the way here, so we're really excited. I'm sure it's a good time. And I'm looking forward to hearing some good Finnish musicians. And I think it's going to be great. We've always spoken about being Finnish, and my family's very proud of being Finnish. And my grandfather has told me so many stories about the Winter War. And I remember hearing, just so many stories when I was younger. He passed when I was 11, but I spoke Finnish to him fairly well, I guess. But since then, I haven't spoken it, so I keep on listening to the language and trying to remember. And I can't remember hardly anything. It's very difficult, but it's a beautiful language. I sent a letter to the president to ban fur farming like they've done in Sweden and England and Austria. I think that, we're so forward-thinking here in Finland that it's so old-fashioned to have fur farms. And I'm very against fur, and I've done a lot of campaigning with PETA. And it saddens me to know that my home country is the biggest fur farming place in Europe. So I thought I would write him a letter. And plus, I just visited Conan O'Brien, and it reminded me of the president. And Conan said, just drop his name and I'll be very well received in Finland. I guess you guys like him over here. And he loves it here too. And he doesn't like fur. Thank you very much. Okay. And Johannes Day. I practiced earlier.
Näin on Pamela pitänyt lehdistötilaisuutensa. Pamela kertoi lyhyesti, kuinka hän on tavannut sukulaisiaan ja kuinka se tuli yllätyksenä hänelle, että täällä Suomessa ylipäänsä on hänellä sukulaisia. Meidän matkamme jatkuu kohti festivaalialuetta. Pamela on tultu nähtyä. Se tarkoittaa sitä, että tämä juhannus on jo melkein klaarattu kuntoon. No niin, terve! Saataisiko me pieni haastattelu tätä äkkiä? No niin, me oltiin tuossa äsken katsomassa Pamelaa. Pamela tehtiin pikku haastattelu. Hän kehuu sukulaisiin hänestä. Onks mä sen sukulainen? Hei, piti kysyä. Mistä te olette tullut Raumalle? Tampereelta. Tampereelta. No mikä on ollut juhannuksesta tähän mennessä parasta? Varmaan se Pamelan odotus. Pamela odotus? Joo. Oltiin tosiaan tuossa äsken haastattelemassa Pamelaa ja Pamela kertoi... Saan mä pistää tää ennen kuin jatketaan niitä huppuja? No niin, pistäpä huppu päähän. Tää on paljon kivempi tällään. No niin. No niin, jatketaan. No niin, oltiin tosiaan haastattelemassa äsken Pamelaa ja hän kertoi nähneensä sukulaisia. Mitä meinaat? Että oletko sinä sukua Pamelalle? En mä oo varmaan ainakaan tisseistä päätellen, en kyllä varmaan. No. Joo, en tunnusta. En usko. No kuitenkin Pamela tuossa äsken arvetteli, että kaikki 5,3 miljoonaa suomalaista voisivat olla hänelle sukua. Se leijuu vaan, ihan suotta. Olet sitä mieltä, että väritystä. Se yrittää olla, kato, tekis mieli olla suomalainen niillä tisseillä, mutta kyllä ne jenkkikamaa on. Samaa mieltä olet? Joo, kyllä mä en yhdy näihin sanomiin. Että... No mites tää loppujuhannus? Mitäs te aiotte tän vielä viettää? Me haetaan keittoa lisää hotellilta ja sitten mennään kattoon Pamela. Onhan se pakko kuva tisseistä saada. Pakko kuva tisseistä? Joo, on se ei. Sen takia, että tänne maksettu monta euroa. Niin. Onko teillä kuitenkin VIP-liput? Ei oo, mutta kyllä ne kameralla saa ne tissit, ei siinä mitään VIP-lippuja tarvitse. No niin, ei mitään. Me toivotaan teille hyvät juhannukset ja jatkoa. Joo, kiitos. Samoin. Kiitos. Olemme huomanneet, että täällä on ensimmäiset halukkaat, jotka haluavat tänä vuonna päästä opiskelemaan. Ja valitan sitä, että minun ääneni on hieman pois. Päivää. Mites tytöt, mitä menee? Helvetin hyvin. Todella sairaan hyvin. Ollaan tullut tänne selvittämään, että pääsykokeet oli jo, mutta tulokset tulee syksyllä. Että olette täällä jo valmiina kouluun. Joo, me ollaan niin innokkaita koulun käyjiä, että pakkohan täällä on jonotella. Niinpä, evätkin on jo mukana, että varmasti pärjätään. Että pärjätään tässä hetkellä. Meinaat tässä olla sitten syksyn asti? Kyllä. Tässä on lämmintä, aurinkoinen keli, niin mikäs tässä on ollessa? Pitää vaan telttahommata jostain, että voidaan leiriytyä, että pari päivää menee vielä. Pari päivää menee vielä syksyn. No mitäs tää muuten, tää tekninen ala on teidän juttu sitten? Kyllä. Yleensäkin hauskanpito on meidän juttu. No jos mites teillä menee? Kuule, meillä menee ihan kivaan, paitsi mun housut vähän kastu, kun kaverisi sylkipäinä, mutta ei mitään. On ollut kyllä mukavaa. No ja ainakin lähtee kohta. No multa on lähtenytkin ääni jo, mutta tämmönen kysymys, joko on irronnut? Irronnut mitä? Ei oo vielä. Ollaanko me nähty montakin semmoista? Ois kyllä irronnut, mutta kun ei oo kerennyt. No mikä niin kiireistä, että ei irtoa? En mä tiedä. Ei oo vaan ollut niin kännissä, että ei pysty. Koska saa mennä kerätä? Vaikka tänään. Vaikka heti? Samaan tien. No niin, miten päästäisikö me tonne kouluun sisälle mitenkään koitetaan? Ei taaskaan. Terve, aletaan tulla vaan. No niin, Marko Aselle on löytynyt painin täältä alueelta. Voisitko sä antaa meille pienen paininäyttöön tuon Braveheart-kaverin kanssa? Kaveria, sä tultiin. Mitä me haluatte nähdä? Mä voin yksi ykkösen, tiedättekö? Yksi niinku minä ja kaksi niinku minä kanssa. Se tapahtuu näin. Ja sitten totta kai vanhat viisaudet puoli voltia. Sitten mennään selälle ja sitten hypätään ylös. Siitä se lähtee. Mistä jo päin on painimies tullut? Mistä mä oon kotoisin? Et mistään kotoisin. En oo mistään. Et oo mistään kotoisin. No niin, RMI 2007 ja rahankeräystavat. Olemme löytäneet miehen, joka aikoo elättää itsensä keräämällä tölkkejä. Anteeksi. Mitä? Huomasimme, että aiot kerätä tölkkejä aivan juhannuksen. Niin varmaankin, joo totta. Kärrysi on aika lyhyenäköinen vielä. No eikö se tästä lähde käyntiin? Lauantai perjantai vasta menossa.
Vedetään vasta menossa. Tämäkin työ on tehtävä. Kyllä se tuntuu, mutta kyllä se sit lähtee. No niin. Ei mitään, tässä on tölkinkeräys Teppo ja ei mitään, kiitoksia. No niin, me ollaan löydetty täältä valkoinen hyppäämässä bensiinä. Aiotko hypätä? Totta kai, maksettuja ja kohta lähdetään. Ootko ennen hypännyt? Ei ole ikinä ennen hypännyt, mutta kohta lähdetään. Pysykö tukka päässä? Toivottavasti. Meinaat hypätä tuskalaisia? Meinaan ihan ehdottomasti pää edeltä sinne mennään. Itse hyppäsin eilen ja voin sanoa, että aivan mahtava onnettu. Ei jumala. Pakko päästä hyppään, kun tänne asti tultiin. No kuin muuta RN on mennyt? No, niin sanotaan näin, että Raumalla en ole tänään ikinä käynyt ennen. Mistä olet kotoisin? Mä oon Tampereelta. Mutta fiksua porukkaa. Ja niin sanotaan, että Pamela ei ole nähty vielä. Mutta helvetin hyvät kevut on ollut. Rohkeutta bensiin. Hyvää juhannusta kaikille. Vähän faktaa bensiinhypystä. Kuinka paljon suunnilleen ihmisiä on hypännyt tänä juhannuksen bensiin? Noin määrää. Tänä vuonna. Tänä juhannuksena on tähän mennessä hypännyt noin 300. Vielä nopea tämmönen suositus ihmisille, jotka näkee tämän joskus, niin miksi kannattaa hypätä bensiinhyppyyn? Se on ultimate kokemus. Se tunne, kun sä tiput sen vapaapudotuksen, se on ihan mieletön. Ei mitään, kiitokset tästä haastattelusta. Kiitoksia. Hyppy on takana ja tukka lähti, mutta Valja pysyi kiinni. Miltä tuntuu? Siis herran jestas, mä en te raumalaiset, että ole ikinä käynyt Ilves Tappara pelissä. Mä oon Ilveksen miehiä, kun Tappara tekee maali. Ilveksen näitä hurjaa, siis toi tuntui palleissa asti, toi oli helvetin hienoa. No hyppäisitkö uusiksi vielä tänään, jos olisi rahaa? Ihan varmasti hyppäisi. Ihan varmasti hyppää vielä joskus. Ensi vuonna uudestaan. Toilla siisti homma. Ei mitään, onnea ja mukavat fiilikset. Hei kiitoksia. Järjen mielet, terveisiä kaikille. Tässä on kaksi miestä Turkiksissa, käydään katsomassa mitä he meinaavat. Sano, että ei, niin sä et voi tulla. Anteeksi herrat, tää on vielä haastattelupeista. Toinen kysymys. Mistä olet tullut Raumalle? Vaasasta tietenkin, joo. Oltiin äsken Pamelan pressitilaisuudessa ja siellä se kertoo aiheesta turkistarhauksia ja jätkällä turkiksen päällä, niin mitäs teillä on? Onko te Pamelaan vastaan vai mikä tää juttu on? Ei, Pamela on meidän mielestä hyvä juttu ja Ei, mä kasvatin tää karva. Oikeasti pitkä karva, se kasvo. Sitten mä värjäsin sen punaiseksi ketsupilla. No niin, mä oon löytänyt Jone Magic Gamesista. Jone, terve! Moro! Mites tän juhannuksen painit on mennyt? Ihan hyvin, eilen oli vähän hiljaista, tänään meni vähän paremmin. Mut huomenna on kaikilta rahat loppu. Olisiko sulla joku erityinen tekniikka, millä tässä painissa pärjää? Sumossa pärjää? Paljon alkoholia veressä ja intoa, paini-intoa. Mitäs Jone, eiköhän me näyttää silti, että maahan tuolta jonkun vastustajan ja tulen tähän mahtavalle. Ok. Yes. Jälleen kuuma keskustelu jatkuu Pamelan ja turkisten välillä. Terve kaverit! Terve! Pamela tänään lehdistötilaisuudessa sanoi, että turkistarhaus on perseestä. Mitä mieltä te olette tästä? Ei mulla ole turkiksia koto. Paitsi kaapis. No mitä sä meinaat, kun Pamela tulisi vastaan, niin irtoisiko kuuluu tommoset päällä? Anteeksi? Mitä sä meinaat, jos Pamela tulisi vastaan, niin irtoisiko kuuluu tommoset päällä? Totta kai. Kyllä mä veikkaan, että kato minkä näköistä me ollaan. Niin. Meinaako kuitenkin Pamela tykkää tästä karvasta? Tää on ihan aito supikoira. Kyllä mä veikkaan, että se tykkää tästä karvasta päällä, mutta ei siellä alakerrassa ei saa olla liikaa voi karvaa. tulla astma. No mitä muuta on juhannus mennyt? Ihan jees. Ei se mitään. Erikoisia suunnitelmia vielä täksi illaksi? No pitäis saada hiekkalaatikolla leikkiä. Jaa. Se olisi kiva. Jees, hei, yksi juttu vielä. Mun pitäisi löytyä joku sumopaine vastustaja mieluiten. Kyllä me vastutetaan. Joo. Niin, mä lähden joku nätti nainen pitäisi haastaa mulle. Niin. Me lähdetään. Hoidetaan homma. Hoitakaa mulle tähän äkkiä homma. Me hoidetaan homma. Noniin, jes. Kyllä me hoidetaan tää. Näin mun managerit on hommannut minulle sumopaine vastustaja. Kerrotko nimesi? Anniina. Anniina, mistä Anniina on tullut? Oulusta. Himalajalta. Anniina, miten meinaat voittaa mut tuossa sumopainissa? Siis mä en oo koskaan harrastanut tätä lajia, mutta mä oon yleensä hyvä kaikessa mihin mä ryhdyn. No niin, eiköhän me Anniina mennä kokeilemaan miten käy. Mennään heti! Jukka! Jukka on niin!
tämän nöyryyttävän häviön jälkeen minun kuitenkin pitää mennä haastattelemaan voittajaa. Anteeksi managerit, saanko haastattelun voittajalta? Joo, se on. Ei se halpa ole, mutta kyllä se pystytään neuvottelemaan siitä ehdoista sitten myöhemmin. Anteeksi, tuletko sinä esiin sieltä? Otatko lasit pois? No, miltä matsi tuntui? Siis se oli tiukka, mutta mä vedin kyllä hyvin ja mä pääsin ja mä voitin sen. Eli sä kerroit, että sä oot kaikessa hyvä ja sä olit tossakin tosi hyvä. En mä mitään turhaa lupaile. Oletko sä ajatellut tämmöistä sumopainien uraa? En oo aatellut, mut nyt kyllä varmaan täytyy aatella jo. Noniin. Hei mitään, kiitokset matsista ja onneksi olkoon vielä sulle. Hei, mulle koskaan annettu ennen tällaista mahdollisuutta. Kiitos. No niin, olemme löytäneet alueelta Reetu Kivisen ja nyt aiomme haastatella häntä. Jabarabaduu, Reetu, miten menee? No ihan ok, hyvin tässä menee. Mitäs tulla? Mitäs juhannus? Mulla menee ihan kivasti, ääneen vähän pois vaan. Ei huomaa. Ei kuule ainakaan. No mitäs on juhannus mennyt? No lisää tyttöjä tarviis. Mutta onko tahvoa näkynyt? Vittu, sitä mä oon täällä hakemassa. Mä luulin se on toi, mutta se ei ollut se. Oletko sä tahvo? Eikö se on Tauno? No. Tauno? Joo. Joo, no on se siinä. Hei, kerrotko äkkiä jonkun erikoisen drinkin, mitä Kivikaudella juotiin? Ai semmonen niinku rinksu. Rinksu. Se oli se meidän Stones Bar, semmonen, tiedätkö, siinä oli vaan pelkkiä kiviä. Se nousee päähän silleen niinku, tiedätkö? Oi, kiitos tästä haastattelusta ja toivotaan vielä, että kaikki menee hyvin. Juu. Yes, kiitos. Jatkoja. Näin olemme löytäneet kaupungilta ilmiselvän Samuli Edelmanin kadonneen pojan. Mennäänpäs haastattelemaan häntä. Terve Samuli. Morjesta. Mitäs leffaprojektia on? Pelkkä Samppa, isä on Samuli. Isä on Samuli. Mitäs Isukin kanssa, onko yhteisiä leffaprojekteja tulossa? No en tiedä, Häjyissä on pikkusen kakkososaa puhuttu, että mut vissiin puukotetaan siinä, ettei se nyt häppönen rooli ole kumminkaan. Mitäs Samuli, Häjy Tykkösessä sä olit kuitenkin jonkun, tai isäsi oli jonkun verran humalassa. Siinä alulle siinä. Joo. Isäsi oli kuitenkin humalassa siinä jonkun verran, niin onko se vaikuttanut sun tän illan menoihin, että onko sanonut jotain? Mä en ole oppinut vielä tuohon viinan ottamiseen ollenkaan. Et se, voi olla, että se tulee siellä kakkosjakson kuvauksissa, että en mä ole mitään alkoholipitoista ottanut ikinä. Semmoinen kysymys, että isäsi on tunnettu laulaakin myös, niin voisitko esittää meille jonkun isäsi kappaleen nopeasti tästä? Sama tunne, samat äänet, samanlainen, tuli polttaa sydämessäin, tuli enkelten. Se on yhtä kaunista kuin isäsi. Hei, vielä yksi kysymys. Me mennään tässä katsomaan koko Suomen Henry Saarta seuraavaksi. Olisiko sulle Henkalle jotain kiperää kysymystä? Ketä se on? Tämä on erittäin hyvä kysymys. Kiitos Samulin poika. Kiitos. Samppa. Hyvää juhannusta. Kiitos samoin. RMI 2007 ja ollaan saavuttu lauantain päivään. Olen löytänyt täältä viereeni Henri Saaren. Terve. Terve. No, miten on juhannus mennyt tähän asti? No kiitos, ihan hyvin. Hetkinen, mikäs päivä tänään? Tänään on lauantai ja torstaina tultu ja en mä tiedä, mitä voi mahtuneempaa olla kuin Suomen kesä ja ihmisellä on hauskaa. Mitäs onko tämän päivän suunnitelmassa vielä erikoismittaan? Katsotaan bändejä, se on sit ohi vai? No, tää menee varmaan samalla ravalla, että ei tässä tarvitse hirveästi suunnitella, että kun tonne menee tonne alueelle, niin siellä tulee tilanteita ja tapahtumia, ei tarvitse miettiä etukäteen, että mitä pitäisi tehdä. Ei ole mitään suunnitelmia, mutta mä uskon, että on hauskaa joka tapauksessa ilman suunnittelua. Pamela on täällä kuulemma Jussina. Mä itse näin hänet lehdistötilaisuudessa, mutta oletko sä häntä tavannut missä vielä? No en ole valitettavasti tavannut, mutta mielenkiintoista siis nähdä upean näköinen 40 nainen ja en tiedä, suomalaisia sukujuuria. Ja okei, vähän erilainen ale mulle, että se on ollut tietyllä tavalla kuvissa, jossain erottisissa kuvissa. Mä olen vähän mennyt porrasta edemmäs, mutta katsotaan, jos törmätään. Tänään on viimeinen päivä ehkä, että jos törmätään. Aika hiljasta tuollaisessa VIP-tilassa, että mä en tiedä, onko sitten ihmiset löytänyt ne paikat vai minkä takia. Niin, ei mitään. Mä toivotan sulle vielä hyvät juhannukset ja kiitokset tästä haastattelusta. Ei mitään, kiitoksia.
No niin, olemme löytäneet täältä alueelta kaksi mielenkiintoista tyttöä. Tytöt, missä teidän miehet? Ei meillä ole miehiä. No, me etsitään tässä just semmoista parasta juhannusiskurepliikkiä, mitä te käytätte. Mitä sä käytät? Mä en oikein tiedä. Mä aina vaan sanon, että irtoako. Parisuhdetta on parempi kuin parisuhde. Mut ei mitään ole sen, noilla ei ole mitään löytynyt. Ei. Meillä on käytetty niitä vielä. Ette ole vielä käyttänyt. No, voitteko te lähteä meidän kuvaussessioon mukaan, jos me kuvattaisiin, että te yrittäisitte käyttää noita parille jätkäälle? En mä tiedä viitäänkö me. Se olisi ihan lyhyt projekti vaan. Seuraava kuka tulee vastaan. No okei, joo. Noniin. Ei! Otas. No niin, olemme löytäneet täältä Riikan ja Annun leppävirralta ja he aikovat nyt näyttää meille, miten se mies isketään, vai mitä? Totta kai. Joo. No niin, ei mitään, antaa kamera tästä, tai antaako mikrofoni tästä ensin Riikalle ja katsotaan mitä Riikka hoitaa homman. No niin, nyt mennään kyselemään. Pojat hei! Kysymys. Irtoako? Joo. Kyllä. Hei! Irtoako sultakin? Mikä? Irtoako? No ei kauhean helposti. Hei pojat, irtoako? Totta helvetin. Mutta siis oikeastaan toisaalta taas ei. Anu, katsotaan miten tässä käy. Hei! Terve. Irtoako? Ei, kyllä vähän sen ehkä, mutta ei vielä. Mitä tarkoittaa vähän? Hei! Irtoako? Irtoa. Hei, tuu irrottaa. Vitsi. En kiron. Niin. Et niin. Kerro vaan. Mut siis irtoa. Kyllä irtoa. Mitä irtoa? No niin, nyt on testattu Riikan ja Annun kanssa, miten homma toimii. Tehdään molemmille irtos, mutta ootteko te nyt sitä niinku valmiina kokeilemaan tänä irtona, että menette kysymään niin kaikki lähtee messiin? Ilman kameraakin. Joo, kyllä. Koska nyt ei ole vielä miehiä, eikö tämän jälkeen ole? Niinpä. Ei mitään tytöt, hyvää juhannusta teille ja pitäkää itseänne kunnossa. Kiitos samoin. Samoin naisina. No niin, olemme löytäneet festareilta monenmoista ohjelmaa ja nyt on aika hommata nalle tyttöille. Eli olemme saapuneet pallonheittopaikkaan ja katsotaan miten tämä homma edistyy. No niin, terve! Mites mun tarvii tehdä, että mä saan tommosen nallen tytölle? Eli sun on tarkoitus saada 3 palloa toi hylly tyhjäksi. Eli ei riitä, että ne kaatuu, vaan ne pitää saada alas sieltä. No onko sun mielestä helppoa vai vaikeaa? Se on helppoa, kunhan ei käytä voimaa liikaa. No niin, eiköhän me yritetä tässä hommata nalle jollekin tytölle sitten. Kuulimme juuri vielä iloisin uutisen, jos tulee täysosuma, tyttö tippuu veti. Hei, mutta itselläkin oli, kun mä kokeilin sitä, että liian kireä vittu, kun mä saan henkeä. Rykäse kaikki vittu! Näin. Tyttö jäi sinne. Me emme voi mitään asialle. Riikka ja Anu näyttävät meille esimerkkejä, miten isketään miehiä. Mutta meidän pitää myös löytää vastakkaisen sukupuolen edustajat näyttämään, miten homma toimii. Otetaan tästä 2 ohikulkijaa. Katsotaan. Joku äijäporukka. Anteeksi hyvät herrat, pikku haastattelu. Sataisiko meistä edes 2 semmoista kilpailuhenkilöistä jätkää, kuka on niinku kova naisten mies? Mikko. Sinä ja... Sinä. No niin, tarkoitus on tämmönen, että tuossa on toiselle ruusu, toiselle nuija. Mä otan nuija, mä oon se maailmanhakkaaja. No niin, teidän tehtävä olisi iskeä nuijaa näiden avulla tästä vastaantunetta. Katsotaan kumpi onnistuu siitä. Mitään, annetaan aluksi Mikolle mikrofoni ja tästä menet iskemään naista nuijan avulla. Sä voit tehdä kassia tähän, vaikka mä voin pitää sitä tänne. No niin, käydään etsiä. Anteeksi. Saanko me iskeä teitä? Ei natsannut, mut mennään tonne päin nyt. En mä oo homo. Tosta natsaa. Anteeksi neidit, saanko iskeä teitä? Entä sua? Ne eikö suakaan? Ehkä se ruusu on parempi sittenkin. No niin Mikko, ei näyttänyt kovin vakuuttavalta tuon nuijan kanssa. Vittu ei herunut kyllä vittu yhtään, mä löin ihan täysiä eikä natsannut kuitenkaan. Meinaatko, että kaveri Fike onnistuu paremmin ruusun kanssa? No toi on tommoista hempeily, kyllä musta tuntuu, että niinku kuri toimii paremmin kuin tommonen ruususysteemi. No, koitetaan miten Fike onnistuu. No katsotaan. Moi. Haluuks kukkasen? Kiitoksia. Joo. Tuli iskee sut nyt, että
Sun pitää olla vähän messissä tässä. Siis hei, sori, Ruusu voi ottaa, mutta ei. Hei. Älä te viitti. Haluatko te takas? No mä otan sen takas. Haluatko te Kukkasen? Eikö? Moi. Moi. Haluuks tää? Moi, mä sen haluun. Okei. Noniin. Tästä löytyy. Varmaan sille natso. Fikellä näytti melkein onnistuvan, mutta aika epämiellyttävää kokemus tämäkin oli. No niin, Mikko siellä kateellisena. Fike, jos minä näytän miten tämä homma toimii. Joo. No niin. Anteeksi leidit, pieni haastattelu nopeasti. Äiti näkee. Noniin. Mä polvistun sun eteen. Kerro eikä mitä sä kysyt. Mä polvistun sun eteen, annan Ruusun sulle kysyn. Tuletko juhannusheilakseni? No totta kai. No niin. Näin. Näin helppoa se oli. Sun nimi on? Heli. Mistä sä oot Heli kotoisin? Mä oon tuolta Helsingistä. No niin, Heli Helsingistä. Mä löysin näin helpolla juhannusheilan Ruusun avulla. Kiitos Heli. Kiitos. Täältä. No niin. Anteeksi, annako haastattelua nopeasti? Yksi kysymys. Joo. Mun tehtävä on iskenyt täällä nuijalla. Nyt helvetti. Kysymys. Joko oot löytänyt juhannusheilan, anteeksi sulla on. No, sä oot löytänyt kyllä aikaisemmin. Mut yksi kysymys. No. Mun tarvitsisi löytää täällä juhannussulhanen. Anteeksi heila. Ei sulhasta, en ole homo. Ai siis tolle Niin, millä löytyy? Voisit pistää vaikka sen tuon kameramiehen perseen. Voisitko, ois vähän kysyttävää. Voisitko hetkeksi pysähtyä? Ei tarvitse joo. Mistä olet lähtenyt liikenteeseen? Ilmajoelta. Ilmajoelta. Onko löytynyt juhannussulhanen? Ai mikä? Onko vielä löytynyt juhannussulhasta? On muutamia. On muutamia. Mutta hei, yksi kysymys vielä. Voitko sä olla mun juhannussulhanen hetken aikaa, jos mä annan tän nuijan sulle? Ei. Mä en ole ostettavissa. Eli näin me olemme todistaneet, että tällä nuijalla ei voi iskeä naisia, mutta sillä Ruusulla voi. Oletko samaa mieltä? Kyllä. Kiitos. Näin olemme todistaneet, kuinka helppoa on iskeä nainen Ruusulla. Sinä et onnistunut sinne ihan eteen. Missä vika? Ei, tässä on reeni otettu liikaa, että ei pystynyt lähteä ihan tilanteeseen. Ei onnistunut. Näin myös todistettiin se, että nuijalla ei voi iskeä naista. Ei ollut vika sinussa. Vaikka kuinka lujaa lyö, niin ei. Ei mitään jätkät. Mä toivon, että yritätte vielä näitä metodeja ilmalle ja löydätte sen oikean. Helikopteri mä ajattelin yrittää, että jos se toimisi. Olisiko sulla vielä toista vaihtoehtoa? Joo, ei. Mä koitan samaa taktiikkaa. No ei mitään. Hyvää juhannusta, pojat. Joo. Tai siis joo, samoin. Jes, kiitos. Yes. Taru, hei. Taru, miten ihmiset on uinut Palmeressa ja kaikilla hauskaa vai? Ihan uskomattoman hauskaa ollut. Mitä on RMI mielestäsi mennyt täällä sun kannalta? No, ihmisillä on kauhean kiire tänään juoda kaikki juotavat pois ja tuntuu, että on enemmän ihmisiä liikenteessä, niin ihan hyvä meininki ollut. Ja aurinko paistaa koko ajan, niin... Elikkä kelliseen ja valittamista. Ei. Käydään katso ylös. Täällä voi unen tulla sit jäädä tännekin. Nukkumaan voi löytyä. Rallipeli löytyy. Oletko sä koittanut pelaamaan itse? En oo vielä kerennyt, mutta tänään varmasti. Otetaan kohta haaste. Okei, käy. Selvä. Taru, oot varsinainen rallikuski vai? Totta kai joo. Katsotaan miten käy. Ai, Taru rumuttaa heti auton sivupeilin siellä. Taru pujottelee niin kuin Kalle Palander konsanaan. Auto meinaa pysyä hyppysissä. Välttämättä katsojat ette haluaisi Tarun kyytiin, mutta Taru sanoo, että hän on parempi kuski kyllä luonnossa. Joo. Oletko muuten autopelien ystävä? Joo, kyllä oikeesti menee vähän paremmin. No niin, stop and go ja me vaaditaan kuskia lennosta. No niin, nyt on mies ratissa sitten, niin onko hienompi olo? No, katsotaan kuinka suoraan tää menee. Tässä vielä muutama kukko on lutotettu, että ei oikein heti lähde. Tää on tämmöistä pientä pujottelua tässä vielä alussa. Veikkaan, että olet romuttanut autoon niin huonoa kuntoon, että johtuu siitä. Tää ei oikeesti ole niin helppo kuin normaalit autopelit. Ei ole kyllä, täytyy myöntää, että ajetaan tämmönen maisemakierros ja tehdään hyvä aika. Joo, otetaan käsistä kiinni toisiamme, niin sitten on niinku herttaasti. Niin tälleen. Rohkea, joo. Tää on melkein hyvä lopettaa tämä juhannus. Käydään vielä pulikomassa vähän Pallomereen ja sitten lähdetään katsomaan illan keikkoja. Että kiitos sulle Taru tästä mukavasta hetkestä. Ole hyvä vaan. Kiitos. No niin, näin on juhannukset. Tänään juhannuksen vietetty Tarun kanssa. Tultiin vielä Pallomereen. Mitäs Taru, koska sun työpäivä loppuu? Tässä on enää pari tuntia jäljellä. Meinaatko mennä katsomaan jotain erityistä bändiä?
Ei oo mitään mielessä. Eli pelkkää hauskanpitoa ja se on siinä. Me ollaan uimas koko ilta täällä vaan. Me ehkä jäädään Tarun kanssa loppuillaksi tänne Pallomereen. Täällä aika lepposat oltavat. Aurinko paistaa. Juhannus on mennyt hyvin. Meidän osalta ei mitään. Me toivotaan kaikille katsojille hyvää juhannusta vielä jälkeenpäin ja pitäkää hauskaa. Ai mitä Taru? Kyllä. Kiitos Tarulle. Ole hyvä. Ota ihan rennosti. Mitä vittu? Ei mitään väliä. Aivan sama mitä tapahtuu. Haloo! Ei mitään. Kiitoksia tytöt. Kiitos. Hauskaa juhannusta.